No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Ruisrockiin ja tuossa oli hyvin parisataa metriä esteettömällä sisäänkäynnillä ja tuossa oli myös invaparkkipaikka, jonne pääsi ajamaan lähelle tänne autolla tulemaan. Ja mä sain tosiaan Ruisrockilta sen mahdollisuuden, että mä pääsen kertoa pyörätuolin käyttäjän näkökulmasta näistä festareista, niin hypätkää mukaan matkaan. Tässä takana näkyy tällainen muistaakseni 60 sentin korkuinen katsomokoroke pyörätuolin käyttäjille ja sieltä takana on hyvä loiva ramppi siihen ja näkee hyvin tuohon vieressä olevalle lavalle tästä. Ei jää niinku tota ihmismassan ja pitkien ihmisten taakse, vaikka istuu pyörätuolissa alempana. Sitten on tosi hyvin myös tuossa katsomokorokkeiden vieressä on invavessat aina, että pääsee vessaan heti ja ne saa auki siinä. On yleisavustaja, joka auttaa myös tuohon rampin päälle, jos ei pääse itse ramppiin ylös ja avaa sitten invavessan tarvittaessa. Että nyt ainakin vaikuttaa vielä ennen festareiden alkua kunnolla, niin hyvältä. Festarialueen läpi kulkee oikeastaan koko matkaa tuosta niittylavalta tuonne rantalavalle, niin tämmöinen asfaltoitu reitti, missä pyörätuolin käyttäjä pääsee hyvin menemään, että ei ole pakko mennä niin sanotusti pehmeämpiä maastoja, vaikka täällä tuntuu, että noin niin sanotut pehmeämmät maastotkin on aika kovaksi tehty ja hyvin tampattu, että pääsee kyllä ainakin tällä hetkellä näyttää siltä kulkemaan hyvin pyörätuolilla. No niin, nyt on tuossa Ruisrockia mennyt tuossa kolme artistin verran ainakin meidän osalta ja ollaan Elastista, Pikku G:tä ja Gettomasaa käyty tuolla kuuntelemassa ja itse asiassa vähän alkuun Vilmaliinaakin ja hyvä meininki. Pyörätuoli pääsee suht hyvin liikkumaan. Tietysti toi sade pehmittää vähän tätä muta-aluetta ja se tekee aika hankalaa tuosta mudasta liikkumisesta ja sen myötä oli myös johonkin tuollaisen katsomokorokkeen vaikea päästä, kun ei pitänyt renkaat, mutta siellähän on yleisavustaja auttamassa ja oma avustajankin saa ottaa mukaan tänne, niin sanoisin, että ihan mukavasti on pelannut tähän mennessä asiat ja kaikki on hyvin tällä hetkellä, että loppuiltaa kohti. We'll be right back.
Se on kakkospäivä ja ollaan saavuttu tänne Ruisrockin alueelle. Sää on tänään aika kaunis ja 20 astetta pitäisi olla tässä aika pitkää päivällä. Ekana olisi tarkoitus mennä katsoa Ellinoraa ja tänään kun ei sattunut vettäkään, niin jopa noin muta-alueet, niin loppuikas teille oli aika kovia pyörätuolia, niin eiköhän ne toimi tänäänkin hyvin. Lähdetään tsiikailemaan, mikä meininki. Parkkipaikalle ja me mennään tuossa henkilöautoa tai omalla autoa kuljetaan, mutta tässä lähtee myös sellainen Inva Shuttle, joka vie tuonne Turun torille ja se lähtee tästä samasta paikkaa, eli nämä tarjoaa ilmaisen kyydin pyörätuen käyttöön ja poispäin täältä ja tähän voi myös Inva-takseja tilata tai tuoda tähän ja tästä on tosiaan 200 metriä tuohon esteettömälle sisäänpääsylle. Tuossa on yksi pieni hankala pätkä, kun mennään tuohon jalkakäytävälle, että siinä on vähän sellaista pehmeätä maastoa, mutta sekin pystyy ohittaa periaatteessa tuossa 10 metriä autotien kautta menevällä, niin siinä menee sitten parempi reitti, mutta tää on hyvä paikka ja tästä on hyvä lähteä kotia päin ja rauhoittaa. Ollaan tässä Ruisrockin esteettömällä parkkipaikalla tai Inva-parkkipaikalla, jossa on 200 metriä tuohon sisäänkäynnin esteettömälle. Ja tästä lähtee tuossa festaripäivän jälkeen sellainen Inva Shuttle, maksuton kuljetuspalvelu Turun keskustaa pyörätuojen käyttäjille ja muille, jotka tarvitsee noita esteettömiä palveluita ja siihen pääsee avustajan kanssa mukaan ja ne lähtee tuosta kympistä eteenpäin ainakin lauantaina ja perjantaina aina tuonne 4 asti tasatunneen, niin Inva Shuttle kyyti
ilmaiseksi tosiaan tuonne Turun keskustaan, että se palvelu on hyvä. 4 asti menee tasatunneen perjantaina lauantaina, paitsi 2:lta. Ja nyt tää sunnuntaina oli 1 asti, 9:stä muistaakseni, tasatunneen, että hyvin toimii kyllä nämä palvelut. Tää niittylavalla ja tosiaan näitä kaikkia 4 iso lavaedasta löytyy tästä katsomokorokkeet. Muistaakseni 60 cm korkea. Kaikki pyörätuojen käyttäjät ja jos tarvitsee vaikka keppiä tai on vaikea kävellä ja olla pitkään pystyssä, niin saa tulla tänne katsoa keikkaa. Siinä on muutama penkki ja näin poispäin. Siinä on myös yleisavustajia, jotka auttaa tarvittaessa tonne lavalle. Ja jokaisen näiden katsomokorokkeen vieressä löytyy myös Inva WC, joka on lukossa muuten, mutta sit sen saa tosiaan tuot yleisavustajilta auki. Ja ne on ollut kyllä tosi siistissä kunnossa, että yleensä monen pyörätuojen käyttäjän kauan on niin sanotusti sitten näin festareja ja noin pajamajat, mutta noista on pidetty tosi hyvää huolta ja tosi kiva käydä niissä. Ja festarialueella menee tuollainen hyvä jalkakäytäväkin, mikä menee oikeastaan koko festarialueen läpi niittyavalta melkein rantalavalle, jos pääsee hyvin menee pyörätuolilla, mutta täällä on myös paljon tästä niin sanottua peltoaluetta, jossa on savea. Se on tällaisella kuivakeli tosi kovaa, että on niin kuin lähes yhtä kovaa kuin joku asfaltti, että pääsee tosi hyvin kerran pyörätuolilla, mutta sitten täällä on myös tällaista, niin kuin tuollaista, hieman tällaista niin kuin jotain puupurua laitettu, että jos tulee vettä, niin ei mene ihan mössöksi ja pahaksi tää maa, vaan että se kyllä jeesaa kans meitä pyörätuojen käyttäjiä. Viikonloppu kotiin vai lähtöön vai on valmis. Päällimmäisenä jäi tietysti mieleen noin hyvät keikat. Tuli otettu tietysti vähän selvää niin omasta näkökulmasta myös tästä esteettömyydestä ja pyörätuojen käyttäjän meiningistä täällä festareilla. Ja mieleen jäi tietysti noin hyvät katsomokorokkeet, ne jäi isommalla lavalla. Ne ei ollut missään kohtaa niin täynnä, ettei olisi mahtunut sinne. Aina olisi mahtunut vaikka vielä pari pyörätuolia lisää. Sitten tietysti hyvät invavesset, jotka oli siistinä siinä vieressä. Mä tuossa lisäilin Rusrockin aikana pari hyvää kuvaa tonne Facebookia, keskustelin näistä asioista ihmisten kanssa ja monia tuntuu olevan just ne invaveset, että se on ne tärkeä asia, että ne olisi siistissä kunnossa ja pystyisi hyvin siellä asioida, niin ne oli täällä kyllä tosi hyvin hoidettu. Ja huomasin siellä kommenteissa sitten, että ilmeisesti Ruissrock on aikaisemmin saanut jopa jonkun esteettömyyspalkinnon suomalaiselta vammaisjärjestöltä, että kyllä täällä on esimerkiksi hyvin otettu nämä esteettömyysasiat huomioon. Mulle jäi tosi hyvä fiilis tästä viikonlopusta. Nyt on väsynyt ja kaikkea saa antanut olla, mutta tästä ei monta hyvää muistoa vielä loppukesää ja saattaa olla, että tuu joskus uudestaankin. Ei muuta kuin muutkin rohkeasti festaroimaan.